Haluaisitko sinäkin kiinteät pakarat, hoikat jalat ja litteän vatsan? Entäpä lihaksikkaat käsivarret, kauniit rintalihakset ja treenatut hartiat? Kaikilla ei kuitenkaan ole aikaa mennä kuntosalille päivittäin. Ajattele, jos voisit harjoitella kotona ja yhdellä ainoalla kuntolaitteella harjoittaa koko vartaloa, kohottaa kuntoa ja samalla päästä eroon vatsan, lantion ja reisien liikakiloista. Nyt se on mahdollista! Orbitrek X2-laitteella, jossa on kaksi kuntolaitetta yhdessä. Orbitrek on kuntolaite, jota jo miljoonat ihmiset käyttävät yli 80 maassa ympäri maailman. Ja nyt sitä on kehitetty edelleen entistä tehokkaammaksi. Orbitrek X2 on kuntosalin kahden suosikkilaitteen yhdistelmä. Se on kaloreita polttava, kuntoa kohottava ja koko kehoa vahvistava cross-trainer. Sekä steppilaite, joka kiinteyttää lanteita, reisiä ja sääriä supernopeasti. Voit muuttaa Orbitrek X2 yhdellä otteella cross-trainerista steppilaitteeksi. Siinä on siis jopa kaksi laadukasta kuntolaitetta yhdessä. Ja silti se on niin kompakti, että se sopii jokaiseen kotiin. Kun olet valmis, laite on helppo siirtää sivuun. Harjoittelu matalalla sykkeellä on tehokkain tapa polttaa maksimaalisesti rasvaa. Ja Orbitrek X2 voit polttaa jopa 800 kaloria tunnissa. Valitset itse harjoittelun tason Orbitrek X2 joustavalla Turn and Burn-toiminnolla. Se tarkoittaa, että saat aina maksimaalista harjoitusta mahdollisimman vähäisellä nivelien kuormituksella. Päätät itse, kuinka paljon kaloreita haluat polttaa tai kuinka paljon lihaksia haluat rakentaa. Ja ennen kaikkea, päätät itse harjoitteluajan, koska sinulla on Orbitrek X2 kotonasi. Sinun ei siis tarvitse lähteä ahtaille ja hikisille kuntosaleille. Lisäksi säästät aikaa. Matka-ajan voit käyttää siihen, mikä on tärkeää. Nyt unelmavartalosi on saavutettu. Kun harjoittelet Orbitrek X2-laitteella, lopputuloksena on kiinteät pakarat, hoikat jalat ja litteä vatsa.